Oletko muuten koskaan miettinyt, minkä takia yhteiskunnassa on nykyään niin pirusti kaiken maailman sukupuolia ja transsua ja interiä ja sun muuta seksuaalihommaa? Yhteiskunnassa on vaan tällä hetkellä käynnissä aivan järjetön transbuumi. Joka ikinä haluaa olla sitä sun tätä sun tota sukupuolta ja lopputulos on se, että kenelläkään ei ole mitään sukupuolta ja siitä huolimatta sukupuolia vaan syrjitään ja syrjitään. Mutta kuinka voidaan sukupuolekaan edes syrjiä, kun lopputulos on se, ettei meillä ole sukupuolia oikeastaan niin kuin ollenkaan, koska niitä kuitenkin onkin 60. Vai mitä sanot? Niin. New Yorkissa niitä taitaa olla 30, muistaa. 64. Onko niitä niin paljon jo nykyään? Kyllä, mä tuossa yhdessä paikassa kattelin, että New Yorkissa on 64 sukupuolta. Joo, se on ihan mielenkiintoinen ja siinähän päästään siihen lopputulemaan tosiaan, että vain taivas on rajana sukupuolien määrällä. Esimerkiksi meidänkin molempien sukupuoli vaihtuisi vaan sillä, jos laittaa hameen päälle, niin sukupuoli vaihtuu. En välttämättä tiedä, miten se tapahtuu, mutta näin se kuulemma on. Ja sanotaan, että toi rupeaa olemaan jo niin kuin, yhteiskunnan eri henkilöjärjestelmiinkin kannalta vähän ongelmallinen. Mä en tiedä niitä kaikkia titteleitä, millä siellä New Yorkissa ihmiset itse asiassa kutsuu, mutta onneksi nyt Suomessa ei ihan vielä olla päästy tähän näin, mutta kyllähän tämä todella huolestuttava oli esimerkiksi tämä kokoomuksen. Kokoomushan tuli juuri, ettei olisi ollut tänään vai eilen, tuli julkisuuteen siitä, että he on tämän translakimuutoksen takana. Ja sinälläänhän nyt sanotaan, että itsellä siinä translaissa niin erityisen ongelmallinen on se kohta, missä on se, että alaikäinen voi vahvistaa tai vaihtaa sukupuoltaan. Ilman sitten minkäänlaista niin kuin lääketieteellistä konsultaatiota tai mitään muuta. Että alaikäinen voisi niin kuin käydä vaan, myös ilmoittaa vaan, että hän on eri sukupuolta kuin, koska ihan kiistaton näyttö, siis lääketieteellinen näyttö, mikä tällä hetkellä on näistä transseksuaalisuutta kokevista nuorista, niin on kyllä sillä puolella, että tämmöinen nuorten alaikäisten ihmisten transkokemusten semmoinen niin kuin ylenpalttinen tukeminen niin näyttäisi olevan katastrofaalista. Niin, siis sanotaan nyt tälleen näin, että se on todennäköisesti se on turhaa ja se saattaa myös olla hyvin hyvin haitallista niille ihmisille. Elikkä se, että Suomessahan transtutkimuksiin hakeutuneiden nuorien määrä on lisääntynyt ihan räjähdysmäisesti viime vuosina. Totta kai, kun sitä on tuotu koko ajan joka paikassa esille ja koulussa toitotetaan sitä nykyään jo, että sä voit olla mitä vaan. Ja jopa ysiluokkalaisilta kysytään. Ja niin, mutta sitten kun sä kysyt setalta, niin seta on sitä mieltä, että se johtuu siitä, että ihmiset uskaltaa olla transeja. Totta kai siis setahan on edunvalvontajärjestö ja tämähän on. Tämä on iso ongelma, koska meidän nykyyhteiskunnassa niin seta määrittää sen, mikä on hyväksyttävää seksuaalisuutta, mikä ei ole hyväksyttävää seksuaalisuutta, ja sitten se vielä tekee sen kohtuullisen ideologisen perusteen. Eli kukaan ei ole kiistämässä sitä, ettei transsukupuolisia ihmisiä olisi olemassa. Niitä on olemassa. Se on aivan ihan yhtä kiistatonta kuin se, että tämä nykyinen ideologinen hölynpöly näiden transsukupuolisten asioiden kanssa niin on vahingollista. Niin ihan yhtä kiistaton tosiasia on se, että on olemassa ihmisiä, jotka ovat transsukupuolisia, ja heitä tulee hoitaa, ja heille tulee antaa mahdollisuudet mahdollisimman hyvään elämään. Mutta se, että tämä nykyinen nuorten transbuumi, niin näitä nuoria transihmisiä hoitavat lääkärit on sanoneet aivan kiistatta, että nämä nuoret ihmiset, tämä transtutkimuksiin hakeutuneiden tämä määrän lisääntyminen ei johdu siitä, että nämä ihmiset olisivat transsukupuolisia, vaan se johtuu siitä, että heillä on jotain muita mielenterveyden häiriöitä ja he vaan kokevat olevansa transsukupuolisia. Niin, eikös nykyään kuitenkin, mitä mä nyt muistelin, niin aika pitkälti 90%, kunhan se nyt oli, näistä transsukupuolisuus, näihin testeihin hakeutuneista, niin heillä on jo jotain muitakin mielenterveysongelmia. No aika usein transsukupuolisilla on. Ja siitähän voidaan sitten tietysti taittaa peistä, että,
että aiheuttaako ne muut mielenterveyden ongelmat sitten tai tällaiset, niin aiheuttaako ne jotain niin kuin lisäpainetta siihen transsukupuolisuuden kokemukseen vai onko se toisinpäin, en osaa siihen sanoa, mutta 90% transsukupuolitutkimuksiin hakeutuvista nuorista Suomessa on tyttöjä. Ja sekin on hälyttävää. Muualla maailmassa se on 50-50. Ja Suomessa nyt yhtäkkiä se on 90-10. Sitten, mä väitän, että tähänkin asiaan yksi iso vaikuttava tekijä on se, että koulumaailmassa toitotetaan sen, kun tyttöjä pitäisi olla poikia ja poikien tyttöjä, niin se tytöt ottaa sen vähän enemmän itseensä ja sitten ne niin kuin kääntyy sitä kautta. Mä luin tästä lehtiartikkelin, niin siinä tämä hoitava lääkäri sanoi, että hyvin todennäköisesti siellä taustalla on jotain muita mielenterveyden ongelmia, jotka sitten ilmenevät tämmöisenä niin kuin sukupuolidysforiana. Eli se 80% tämmöisistä lapsista, jotka kokee olevansa transsukupuolisia, lapsista ja nuorista, jotka kokee olevansa transsukupuolisia, 80% heistä ei koe enää sitä, kun he on aikuisia. 80%, 4/5 niin sanotusti paranee siitä transsukupuolisuuden kokemuksestaan. Ja mietti, mikä haitta siitä niille ihmisille. Jos me lähdetään hoitamaan sitä transsukupuolisuutta tällä nykyisellä hoitomenetelmällä silloin 12-vuotiaana, niin se on todennäköisesti katastrofaalista ja tuhosaa koko sen ihmisen elämällä sen jälkeen. No juurikin näin. Jos sä nyt lähdet siitä olettamasta, että sulla on 10 nuorta potilasta, niistä 9 on tyttöjä ja 1 on poika, jotka kaikki kertoo sinulle, että he ovat nyt transsukupuolisia. Ja sinä tiedät tilastojen mukaan, että 10 vuoden päästä näistä 10 ihmisestä 8 ei enää koe olevansa transsukupuolisia. Niin millä tavalla heidän hoitoa tukee se, että he saavat vaihtaa sen sukupuolensa vastaamaan sitä tilannetta, mikä heillä tällä hetkellä on, mutta mistä he todennäköisesti, siis todella suurella todennäköisyydellä, niin pääsevät eroon sitten 10 vuoden sisällä. Niin eihän tuossa... Siis tuolla ei ole mitään tekemistä enää niiden ihmisten hoitamisen kanssa. Tässä me ollaan just siinä, kun puhutaan feministisestä ja tämmöisistä ideologioista, niin tässä on kyse vain ja ainoastaan semmoisesta ideologisesta tuputtamisesta. Esimerkiksi SEPA tietää nämä tilastot tasan tarkkaan. Totta kai se on niiden ala, se on niiden homma. He tietää tasan tarkkaan tämän, ja he ei kommentoi asiaa mitään. Mä oon itse asiassa käynyt SEPAn Facebook-sivuilla kysymässä tästä. Ei suostunut keskustelemaan. Tästä on lehtiartikkeli julkaistu, muistaakseni tämän vuoden helmikuussa. Taisi olla Mediuutiset oli se lähde, missä haastateltiin sekä Tampereen että Helsingin transsukupuolisia ihmisiä hoitavia psykiatria ylilääkäreitä. Ja nämä asiat, mitä mä sanoin, niin nämä oli siinä lehdessä. Siinä lehtijulkaisussa. Ja nyt ihan oikeasti niin täytyisi miettiä sitä, että jos meillä helmikuussa on näitä ihmisiä hoitavat lääkärit sanon, että tämä tilanne on täysin poikkeuksellinen, meillä on räjähdysmäinen kasvu transsukupuolitutkimuksiin hakeutumissa potilaissa. Ne on suurin osa tyttöjä ja niistä suurin osa ei oikeasti ole transsukupuolisia. Niin miten tämän kanssa korreloi se, että me annetaan lainsäädäntö, joka antaa signaali näille ihmisille, että he voi vaan nyt sen oman sen hetkisen fiiliksensä mukaan muuttaa sen sukupuolensa juridisesti. Siis mä en yksinkertaisesti löydä tuosta ensinnäkään A, mitään järkeä, ja sitten B, sitä, että mikä tuossa on niiden ihmisten etu. Niin, sehän tässä pitäisi muistaa sen yksilön etu sillä taustalla. Juuri näin. Koska nythän tässä tehdään vaan niin, että me hoidetaan 80, me hoidetaan niin sanottua hetkellistä mielisairautta, tai mistä sitä halutaan kutsua, me hoidetaan sitä fyysisellä korjauksella, kun sitä pitäisi hoitaa nimenomaan siitä mieltä siinä kohtaa. Tai tässä on ilmeisesti nuorilla vielä, koska näissä on miltei aina se kalteva pinnan juttu. Niin. Eli se, että ensin annetaan yksi, sitten annetaan toinen. Tällä hetkellä käsittääkseni se laki on vaan koskien sitä, että voi juridisesti vaihtaa niin sukupuolensa. Mutta se on ensimmäinen askel. Muualla maailmassa on jo selkeästi otettu näitä, että käytetään jo hormonihoitoja,
Esimerkiksi lapsille annetaan hormoniblokkareita, kun ne kertoo, esimerkiksi tyttö kertoo olevansa poika, niin hänelle aletaan antaa hormonaalista lääkitystä, jotta hänelle ei ala kasvaa tyttömäisiä piirteitä. Ja se väite, että tämä ei vahingoita niitä lapsia, se on aivan mielipuolinen. Ensinnäkään tätä ei ole tutkittu. Ja Saksassahan jopa Saksan vihreät ovat ehdottaneet sitä, että näitä blokkereita alettaisiin syöttää kaikille lapsille, jotta he voisivat myöhemmin tulla sitten varmaksi siitä, mikä sukupuoli heillä on. Ihan niin kuin sukupuoli pelkästään omasta kokemuksesta. Tämä on yksinkertaisesti, siis tuo on niin väärin, ja tuo kuvastaa just sitä tavallaan sitä ideologista taustaa, mikä siellä on. Siellä piut-paut välitetään niiden ihmisten hyvinvoinnista, vaan tärkeintä on saada se oma ideologinen agenda perille. Ja nyt ollaan aika pahalla tiellä, kun periaatteessa kokoomus, mikä oli aikaisemmin konservatiivinen puolue, niin sekin on jo taipunut siihen niin, että tuommoinen 15 vanha voisi tietää. Siis kun ajattelet, lain mukaan 15 vanha ei saa ostaa alkoholia kaupasta. Lain mukaan 15 vanha niin kun, se on holhouksen alainen, hän on kyvytön päättää omista asioista, paitsi kokoomuksen mukaan hän saa päättää, mitä sukupuolta. Ja kuitenkin kaikkien lopuksi tämä faktahan tässä asiassa on kuitenkin se, että sukupuolihan ei ole päätöksenalainen asia, vaan sukupuoli on se, mikä se on. Se, että mikä on sukupuolikokemus, niin se on eri asia. Ja esimerkiksi sukupuoli-identiteetti, niin sehän voi olla periaatteessa kenellä tahansa, kumpi tahansa, mutta siitä huolimatta se sukupuoli on ja pysyy. No, vielä ei onnistuttu kromosomeja vaihtaa, mutta se edelleen täytyy korostaa sitä, että on myös olemassa transsukupuolisia ihmisiä, oikeasti transsukupuolisia ihmisiä, joita tulee hoitaa, joita mun käsittääkseni Suomessa hoidetaan hyvin. Kyllä. Tämä ei nyt tarkoita missään nimessä sitä, että kiistettäisiin sitä, että transsukupuolisia ihmisiä ei olisi olemassa. Siis, se ei ole, siis heitä on olemassa ja heitä tulee hoitaa. Mutta se, että tämä on täysin eri asia kuin se, että me toitotetaan joka paikassa sitä transsukupuolisuutta, mikä oikeasti on ihan älyttömän pienen vähemmistön marginaalinen ja asia. Se on näin pienen vähemmistön asia, ja siitä on tehty aivan valtava rummutus mediaan, joka mun mielestä on se syy, miksi nämä hämmentyneet ja erilaisista ongelmista kärsivät nuoret tytöt kuvittelee, että ratkaisu heidän ongelmiinsa onkin se, että he on väärää sukupuolta. Näinpä. Ja sitä sitten hoidetaan sillä nykysysteemeillä, että heidän annetaan niin kuin heidän uskomustaan, heidän narhansa siitä omasta vartalostaan tuetaan. Nimenomaan. Ja pahimmassa tapauksessa vielä leikellään sitä heidän vartalonsa sen takia nuorena, että se harha ei vastaa sitä todellisuutta. Jota tietysti sehän on harha, se johtuu juuri siitä, että se ei vastaa todellisuutta. Fyysinen todellisuus ei vastaa sillä ihmisellä kokemusta, mutta siis mä uskon vakaasti, että nämä ihmiset, jotka on lääketieteen ammattilaisia, niin he kyllä tietää. Mm. He osaa sieltä erottaa, he tietää, mitkä on parhaat tavat hoitaa ketäkin. Ja mulla on niin kuin siinä mielessä niin usko siihen, että sieltä kyllä löytyy se tietämys. Mutta se ongelma on siinä, että nyt sekä edunvalvontajärjestöt että poliitikot on yhä enenevissä määrin alkanut siirtyä sinne lääketieteen puolelle. Eli lainsäädännöllä määritellään sitä, että miten kullostakin ihmistä tulisi kulloisessakin tilanteessa hoitaa. Ja se on kaikkein kamalin asia tässä kohtaa. No, se on ainakin tässä yhteydessä. Se on ainakin mennyt totaalisesti metsään. Siis sillä ei ole mitään tekemistä tosiasioiden kanssa. Ihan se on se, mikä tässä pitää tehdä. Mutta se meidän tällä kertaa transpuumista. Ja katsotaan taas, jos joskus vedetään vielä jotain videoa lisäksi teidän kaikkien iloisten seuraajien mieliksi. The mission is over, Commander. Let's get out of these wet things. Nobody does it better.